pelaaja. Vasen eri helppo. Ja nyppy 5, oikein nopea kiviä sisään, toista nyppy 5, oikein nopea. Kiviä sisään 8 ja oikein nopea, kirraa 3 ja vasen pitkä hidas kiviä sisällä. 110. Oikein nopea, toista nopea 2 ja vasen nopea, kirraa kirraa. Toista vasen nopea, kirraa, kirraa, 3 ja oikee, pitkä hidas. Ja vasen täyssumppu. 160, oikee eri tiukka ahdas. Toista oikee eri tiukka ahdas. 120 ja oikee nopea risteys, ahdas lopussa. 120. Ja nyppi vasen täys, ahdas. 120. Oikeeri helppo, pidä sisällä. 8. Vasen täys, 340. Nyppi oikeelle 4 ja vasen eri miinus. Kahdeksan ja oikeeri ehkä pyöree yli nypyn. 200. Oikee eri helppo 8. Ja oikee täys 120. Vasen eri pyöree ja oikee eri miinus 4. Vasen hidas risteys. Ajoissa pois. Hidas risteys. 200. Ja nyppy täys. Toistan. Nyppy täys 120.